No, sanoin tuossa ISTV:ssä äsken, että tästä ei niinku varmaan suomalainen fudis hirveästi parane, että ainakaan omalla kohdalla, että kotikaupungissa kärkikamppailu ja täystupa ja vielä voitto kotiin tietysti kruunas sen, että eikä se nyt mun mielestä väärään osoitteeseen mennyt, että aloitettiin peli tosi hyvin. Eka puoli tuntia oli musta meidän kontrollissa, meillä oli pari kolme vastaiskusta, sinne Gokuatari oli pari vastaiskupaikkaa, niin tosi hyviä paikkoja ei saatu maaliin. Sitä SJK sai ekasta paikasta, Paksu teki hienon maalin ja saivat hengen päälle, ja vikavartti oli SJK, siinä olisi voinut kolahtaa toisen kerran omissa. Että tauko tuli siinä mielessä hyvään aikaan sit loppujen lopuksi meidän kannalta. Sitten puolella päätettiin, että jatketaan samalla lailla kuin aloitettiin, ja paikkoja saadaan vielä, ja vähän päättäväisyyttä, paksumaista päättäväisyyttä siihen viimeistelyyn, niin pannaan pallo paremmalla prosentilla verkkoon. Ja se onnistui sitten toisella puolella, tehtiin tarvittavat kaksi maalia. Ja pidettiin SJK aika hyvin musta pois maalipaikosta, että siinä oli se yksi hässäkkä maali edessä, mutta muuten tukan pusku, muuten puolustettiin hyvin. Kummas aika hyvin, että tosiaan alku oli, vähän harrasteltiin, jännitettiin ehkä, mutta sitten kun saatiin päästiin peliin mukaan, saatiin maali. Sitten pelattiin mun mielestä ihan hyvin tosiaan sen ekan puolen loppu, että saatiin ihan hyvin paikkoja luotua. Ja oli tosiaan varmaan tämän vuoden niin kuin tasokkain futista, mitä Suomessa nyt on pelattu Veikkausliigaa. Ja vähän sitten toinen puoli, eikä ihan saatu sitä samaa drivea päälle, mitä siinä toka puolen lopussa. Mutta ei päästy ihan niin hyville maalipaikoille enää. Et se tietenkin vähän harmittaa. Ja HJK on sitten rankas niistä omista tilanteistaan, että ei siinä auta nyt murehtia, että siirrytään seuraavaan peliin ja koitetaan ottaa opiksi. No varmasti silloin jonkin verran osaa, että kumminkin HJK on niin monta paljon kokeneet jätkiä ja he on tottunut voittamaan otteluita. Sitä samaa me SJK:ssakin nyt ollaan vähitellen alettu oppimaan ja pari viime kauden aikana ollaan niinku valtavasti kehitetty siinä, ja se on niinku se tavoite, mikä se rutiinitaso, mikä HJK nyt on, niin se on meidän tavoite ja siihen me pyritään, ja varmasti en usko, että hirveän kaukaa siitä enää ollaan. Oli SJK oli, no ehkä me saatiin muutama maalipaikka enemmän kuin mä odotin, että tietysti SJK, kun me johdettiin 2-1, niin siinä oli Havenaari läpi ja pari muuta paikkaa, että joutuvat tietysti hyökkäämään vähän innokkaammin, että SJK kotisaldo huikea oli ennen tätä, oliko 13-0 vai mitä maalierolla, että en mä odottanut, että me niinku saadaan ekan kympin aikana kaksi alupaikkaa, että mut se siitä niinku tämä pois lukien, niin SJK pelas niinku varmaan Simo halusi, että varsinkin siinä ekan puolen lopussa pääsivät hyvin käyttämään sitä tilaa siinä meidän puolustuslinjan edessä Lehtisen kautta tai muuten, ja silloin me oltiin vähän vaikeuksissa, että et puolella saatiin se onneksi taas kuosiin, ja toinen puolella, joka oli sitten pidettiin SJK, niin kuin sanoin, niin pois maalipaikalta. Mutta eihän toi niin kuin yllätys ole, että SJK on tuolla, missä se on, ja varmaan tulee pysymään siellä kyllä ihan tuonne loppuun asti, että mahtava kausi on tässä käynnissä meillä. Joo, meillä on hyvä viikko alla. Interin kotivoitto torstaina ja pari päivää väliin, ja kovillahan me tuossa oltiin ilman muuta ja väsyneitä miehiä pelin jälkeen koppi täynnä. Niin se pitää ollakin. Annettiin kaikki meidän ja 2-1 voitto. Totta kai tiukka peli, joka olisi voinut kääntyä varmasti miten vaan. 30 muut kyllä varmasti niinku lukemat kuvastaa ehkä kuitenkin meidän pientä paremmuutta kentällä. Et 30 minuuttia me aika hyvin hallittiin ekalla puolella, sitten SJK hyökkäsi erittäin vaarallisesti, teki maali, hieno maali, ja sitten sai vähän otteen pelistä kyllä siinä vaiheessa ilman muuta. Sitten viimeistä 15 oli vähän heidän hallintaa, mutta kyllä me toka puolella oltiin taas jotenkin pikkasen dominoivampia siellä pelissä, pari maalia. Ja sitten puolustettiin väsyneenä tuo loppu pois alta. Oli siinä meillä yksi läpi tilanne ja joku muukin vielä boksista, vaikka vastuusellakin toki yksi hyvä pusku siinä. Mutta kohtuu hyvä peli,
peli kyllä meiltä tota, et pitää onnitella jätkiä, tai onnittelinkin tuolla kopissa jätkiä, että hyvä viikko. Ja ehkä tässä oli vielä sitten semmoinen kruunu tälle viikolle, että Röbän läksiäiset viimeinen peli luur meillä ja nythän lähtee sitten isompiin ympyröihin ja tota, siinä semmoiset jäähyväiset jää hänelle, mutta tota, hienot kuitenkin, me saatiin kärkipelissä voitto ja Röbä pelasi erittäin hyvin keskikentällä ja tota, nyt sitten ansaitulle pienelle kesälomalle ennen uusia kuvioihin siirtymistä. Ensinnäkin HJK:lle ihan vilpittömät onnittelut voitosta, että tota niin, onneksi olkoon. Ja tämä on tota niin, tässä tota niin, meidän prosessissa niin tämä on oikeastaan tämä kuva, tämä yksi peli kuvaa sitä, mistä me ollaan lähdetty ja mihin me ollaan menossa. Että eka 20-25 minuuttia niin me ei päästy mihinkään ja se oli HJK-hyvyyttä. Niiden tilannenopeus, tilannekovuus, kaikki oli siinä, kaikki oli paljon paremmalla tasolla. Ja, mutta se on jännä juttu, että ihminen oppii ja me joukkueena opitaan asioita, mitä me tehdään. Ja me vaan tehtiin niitä omia hommia ja ruvettiinkin huomaamaan, että me pärjätään tässä näin. Ja ruvettiin saamaan syöttöjä omille, ruvettiin löytämään niitä välejä, mistä tiedettiin, mistä ne välit on. Tehtiin upea maali, hieno syöttökombinaation jälkeen, murtautuminen sieltä. Et se oli oikeastaan, miten me ollaan menty tämän viime kauden aikana, tämän kauden aikana ollaan menty eteenpäin, että koko ajan me opitaan. Sitten taas me ei ihan vielä olla siellä, missä HJK on, että se nähtiin tuossa tokalla jaksolla sitten, että HJK on tietyn semmoinen rutiini, että ne on pelannut kovia pelejä, niin se tuli loppujen lopuksi siitä läpi. Mutta se, mitä meidän jätkät, meidän pelaajat antoi, niin siellä on pettyneet jätkiä puukopissa, mutta jätkät antoi kaiken. Me ollaan huomenna aamulla takas tota, niin työpaikalla ja me opitaan ja me lähdetään, mennään tästä eteenpäin ja me ollaan taas, kausi menee eteenpäin, niin me ollaan parempi joukkue. Mutta tämmöisiä pelejä me halutaan pelata. Ja nämä on niitä pelejä, että nuo pelaajat on itse omalla työllään, ne on päässyt tähän, että me pystytään pelaamaan kärkikamppailuja seinäjällä. Se on uskomaton juttu, että mihin me ollaan menossa ja missä ollaan jo nyt. Missään nimessä ei ole tyytyväisiä, halutaan mennä eteenpäin, me mennään eteenpäin, mutta isossa kuvassa tämä kuvasti hyvin sitä meidän hommaa, että ekana vähän katseltiin ja ihmeteltiin ja kaveri tuli, teki asiat hienosti ja sitten päästiin hienosti peliin mukaan ja tehtiin hyviä juttuja, mutta sitten ihan ei vielä olla siellä, mutta huomenna kääritään hihat ja jatketaan duunia.